Iyi, sağ ol ben. Davetli kuğulu. Mulukku. Kato, onko mun oma statrakki? On vittu. Sain sen takaisin kahden roundin jälkeen. Nyt on hyvä kuolla. Tai klutsi. Birim. Hyöy. Itse asiassa. Vittu, jos mä voitan. Vittu. Ei vittu, kukaan ei ota hassu. Vittu, mitä paskaa? Oi vittu make. Hei, se on kuin kuolla. Hyvä tietää. Älä tapa sitä, älä tapa sitä. Mihin se menee? Hyvä. Mä otin sen huomioon. Kiitos. Kiva.